Tervehdys taas, apinat! Se on Jusu täällä taas! Mä olen tullut taas viihdyttämään teitä seuraavaksi pariksi minuutiksi teidän hyvin tylsältä elämältä. Saatatte muistaa mun edellisen videon Rupelon marjoista. Tän videon vitsihän on se, että Homer on ilmeisesti jonkinlaisessa juoppohulluuspsykoosissa ja menee vahingossa dildokauppaan kaljakaupan sijasta. Jep, tuttaa aina kun näin käy. Juu, kohta kaljakaupassa. Onneksi Rupelon Marjat ymmärsi läppää paremmin kuin monet aikuiset ihmiset. Ja hänen mielestään video oli 5/5. Eli tänään me tosiaan katsellaan lisää Rupelon Marjan suuria taideteoksia. Tän seuraavan videon nimi on Homer saa tarpeekseen. Aina te himskatin kakarat riehutti täällä. Tää on kieltämättä varmaan eeppisintä riehumista, mitä mä oon ikinä nähnyt. En se minä ollut, se oli Milhu. Homer vaan seisoi siinä Bartin eessä, kun Bartti hyppi sohvalla, ja sit Bart vaan kelasi, että ei se mitään nää. Tää nyt on vielä ihan normaalia, mutta näittekö te kuinka Milhousen niska vaan nyrjähti ympäri? Uskokaa tai jälkää, tää on normaali naisten reaktio, kun mä ajan Volvolla ohi. Kuka se oli? Se oli Milhous. Mä menetin ystävän, koska koronavirus on ärsyttävää. Rest in pieces, how dare you, Lego Milhouse. Kommentoikaa, mikä jäi teidän lemppari Milhouse hetkeksi. Homer on pakannut Bartin ja Milhousin takaluukkuun. Ulos peräkontista. Iska, auto! Milhous on kuolemaisillaan! Halleluja! Ootteko te ikinä kelannut, kuinka ikävää olisi kantaa jotain ruumista pimeäs metäs keskellä yötä? Vai onko mä vaan jotenkin tosi outo? Mut kelakkaa nyt oikeesti, millaiset vainot teillä olisi päällä. Siis siellä vaan yksin pimeässä metässä jonkun ruumiin kanssa. Ja miettikää, jos te laskisitte sen ruumiin maahan, ja sit vaan yhtäkkiä vaan niinku sätkähtäis tai jotain. Ois aika paha, hei, ois hei, aika paha. Sitten Homer ja Bart menee johkin, sinne ilmestyy joku jäbä, ja Bart tiputtaa Homerin kaljatölkin. Ei! Sinä rikot minun kaljapullani! Jaa! Homer, en anna sinun vahingoittaa minun kaveriani, joten minun on taisteltava sinua vastaan. Minun siipeni! Siis oliks toi sen Fortnite-ninjan nauru? Toi nimittäin kuulosti Fortnite-ninjan naurulta. Rupelon Marjat, voitko konfirmaa, onko se Fortnite-ninjan nauru? Plop. Joudun valitettavasti tappamaan sinut, Bart. Älä tee sitä. Juu, tossa lopussa ilmeisesti Homerista siis tuli tommonen joku demoni tai jotain, en mä oikein tiiä. Täytyy kyllä sanoa, että oli yllättävän luova ja hieno Lego-animaatio. Mennään seuraavaan! Miau! Suomennettuna kissojen kielestä. Anna ruokaa! Videon nimi tosiaan on Hullun kissan hyökkäys. Eli nytten toi kissa suuttu, koska sille annettiin siikaa eikä lohta. Minä halusin lohta! Mutta sitten paikalle tulee Ned, jolla on uusi rokkikissa. Suomennettuna kissojen kielestä. Minä haluan rakastella ton kanssa. Mä todella toivon, että sun mutsi ja faija ei oo vieressä kuuntelemassa tätä videota. Ne salee kelaa, että sä oot ihan pilalla, kun sä katot vaan päivät pitkät jotain ihme kissojen panoleikovideoita. Tai ehkä sä vähän ootkin. Pitäisikö sun tänään tehdä jotain muutakin kuin katsoa YouTube-videoita sisällä? Tämän jälkeen kissan päälle kaatuu limsaa ja kissa flippaa. Oli siellä limsa, mutta se ei kaatu tuon lumipallo päälle. Suomennettuna kissojen kielestä. Sit Bart vaan repii jostain veitsiä ja koittaa puukottaa oman kissansa. Ja samaan aikaan Homer vaan istuu täysin liikahtamatta vieressä. Nyt on taas illan viimeisen videon aika. Joten, jos tykkäsit tästä videosta ja haluat nähdä lisää samankaltaisia videoita, niin pistä kanava tilaukseen ja jätä tykkäys. Saatamme sitten tavata mahdollisesti jo huomenna. Meillä muuten tuli eilen kanssa täyteen 93K, joka on aika eeppistä. Se 100K play-buttoni lähenee kovaa vauhtia. Ja jos teillä on jotain eeppisiä videoita, joihin mun kannattaisi reagoida, niin jättäkää niitä kommentteihin. Mutta nyt vuorossa video nimeltä Lihava Ned. Katsopa minun paidan alle, Homer. Nyt, katso nytten minua, Homer. En ole enää niin seksikäs.
Olet aina ollut seksikäs Flanders. Ja siitä taas paidottomia Lego-hahmoja mimmeille. Meitsi kyllä tietää teidän kaikki salaiset fantasiat. Homer, voitko kertoa hyvän laihdutusvinkin, kun olet noin laiha? Sinun täytyy nostaa puntteja. Kyllä, Homer. Varoitus. Seuraavana vuorossa on paidaton Lego Flanders kuntoilemassa. Kyllähän siinä karskeimmallakin äijällä jysähtää. Tällä videolla on tajuttu aika ovelasti pätkäistä biisi parin sekunnin välein, niin YouTuben copyright-botti ei kerkeä tunnistamaan musiikkia. Ja näin me saadaan mainosrahat omaan taskuun. Kiitos Rupelon Marjat. Ohjelman tärkeä mäkkäri. Big Mac ateria. Sisältää... Sisältää norsun esinokka. Lampaan villaa. Hevosen paska. Muistatteko te, kun te olette tyyliin 10 ja joku hevosen paska oli hauskin asia, mitä te tiesitte? Mainoksemme päättyy tähän. Ja muistakaa vielä myrkyttää itsenne tällä hyvällä Big Mac homoaterialla. Ja Coca-Cola ja ranskalaiset vain Mäkkäristä. En mä tiedä, mutta mulla on semmonen fiilis, että McDonaldsin juutalaiset on maksanut tästä jotain. Minä olen nytten Ervonedi. Panemisiin. Ja tässä oli taas yksi hyvin laadukas Lego-animaatio Rupelon Marjolta. Mua pyydetään tosi paljon tekemään pidempiä videoita. Hommahan on niin, että mä teen videota ja mä lopetan sen sitten, kun se tuntuu siltä, että jos mä jatkan sitä, niin mä vaan koitan pakottaa sen lisäpituutta. Ehkä mä oon vaan laiska ja tää on vaan paska tekosyy, mutta mä en halua tehdä 4 minuuttia hyvää kontenttia ja sitten pakottaa siihen toiset 4 minuuttia tylsää kontenttia. Mutta kuitenkin, mä oon tässä striimaillut aika lailla joka päivä, joten jos sulla on semmonen fiilis, että sä haluaisit ehkä jopa saada ilmoituksen, kun mä striimaan, niin kannattaa klikata sitä kelloa, mutta kuten varmasti tiedätte, niin ei se kuitenkaan ilmoita.